kaikille. Meikäläisellä on tänään lävistysaika, niin kuin varmaan otsikosta luitte, niin tämä on lävistysvideo osa kaksi. Voisi tuon osa kakkoseksi. Ei ehkä välttämättä, mutta anyhow, lävistyksiä. Mä kävin pari kuukautta sitten laittamassa tähän korvaan nämä kolme korvaa tänne alas ja yhden tänne ylös. Ja mä oon tykännyt noista ihan tosi paljon ja nyt on tosiaan, ne alkaa siinä mallissa, että uskallan mennä ottamaan tähän korvaan nytten, koska pystyn sitten nukkumaan tällä puolella, koska siis nyt kun mulla on ollut nämä täällä, niin älkää käykö ottaa samaan aikaan molempiin korviin, varsinkaan rustokoroja, koska noi on pain in the fucking ass oikeesti parantaa. Musta tuntuu, että ei ole vieläkään tää mun rustokoru ihan täysin parantunut, mut silleen hyvää tahtia ollaan menossa oikeaan suuntaan. Mulla ei oo näkynyt siinä mitään rustopatteja sun muita, mitä sä saan pyytää, että hän vaihdetaan nyt tänään tähän ylempään koruun lyhyempi tappi, koska musta tuntuu, että se tappi on tällä hetkellä liian pitkä, koska se on enää turvoksissa, toi koru. Mut tänään olisi tosiaan tarkoitus tänne reijitellä vaikka mitä, en tiedä vielä mitä. Mä oon tosiaan myös lävistysliikkeeseen taas, niin katsotaan sitten vaikka paikan päällä tarkemmin. Musta tuntuu, että mä annan lävistäjälle aika silleen vapaat kädet silleen, että anna mennä, että niin kun tee siitä hieno, tee joku kiva yhdistelmä. Mulla on tietysti ajatuksia, mitä mä ajattelin siihen ottaa, mutta mennään niihin vähän myöhemmin tällä videolla. Mun on pakko lähteä nyt ovesta ulos, mulla on tänään vielä muutakin menoa ennen kuin mä lähden sinne lävistäjälle, niin mennään hoitamaan nämä asiat ensin pois alta. Ja sit mä ajattelin, että sen lävistämisen jälkeen mä vähän höpöttelen lisää, että miten näiden kanssa on mennyt ja mitä mä oon tehnyt niiden kanssa ja mitkä asiat on toiminut mulle ja mitkä ei ole toiminut mulle näiden korvien kanssa, mutta joo. Nyt lähdetään, koska mä myöhästyn muuten kohta bussista. No niin, mä oon nytten täällä kirjoituspenkissä taas. Minkään tätä tarkentaa? Kiitos. Mut otin äsken täältä näitä vanhoja koruja nyt vekkaan. Me vähän vaihellaan niitä. Tuolla on mun kaverit pöydällä. Nätisti. Katsotaan vähän, kun nyt tähän korvaan ilmeisesti nyt tehdään. Mä en nyt vielä niinku ihan varmaa, mitä kaikkea me tähän korvaan tehdään, mut ilmeisesti pari lisää tähän. Konchi. Mitä muita? Kaksi hiiliksiä, mikä se yksi oli, ruuka. Niin katsotaan vähän, mitä tehdään. Vaihdetaan ilmeisesti tänne nyt pari rengasta. Ja sit toi ylemmän korun tappi lyhkäisemmäksi, kun se oli tollanen niin kuin 6 metriä pitkä, kun mun korvat turvos ihan sikana silloin. Mähän jouduin käydä silloin viimeksi, kun mulla tehtiin tää kaveri tänne ylös. Viikon loppuun tyyliin jälkeen, niin vaihtaa siihen pidemmän tapin, koska siis se turvos niin paljon yön aikana. Mut katsotaan vähän, mitä nyt keksitään ja laitetaan, näytän kohta. Niin ja nyt siis trigger warning myös ehkä. Näette seuraavaksi tai jossain vaiheessa tässä kohta, kun laitetaan lisää näitä. En tiedä vielä, jos saamme jonkun kuvaamaan, niin sitten näemme. Siis laitin tolle nyt tollaista renkaa, se ei niin yhtään tiedä missä tarkennus on. Ei todennäköisesti missään, missä sen pitäisi olla. Täällä näkyy. Erittäin kiva. Mietitään ne sinne. Oli kuivat korvat, hirveän näköiset tollaset flaky as fuck yök. Otettiin ne korut tuolta talteen. Ilmeisesti laitit ne samat niin kuin sitten tänne toiselle puolelle. Joo, näin. Ja seuraavaksi alkaa niinku kidutus. Me nyt merkattiin nämä reijät tänne. Musta tuntuu, että ne ei näy yhtään tästä. Tämä kamera kyllä tarkentaa kaikkialle muualle kuin naamaan, kun on maskinaamassa. Tänne ylös pari, sitten tähän pari, tonne sisälle yksi ja tonne yksi. Ehkä näette, ehkä ette. Mut kohta näette korujen kerran. Me äsken tuossa peilin ääressä oli silleen, että olisiko me laittaa vähän lisää niitä, mutta käsky kävi, että katsotaan ne kaksi minuut noin näyttää ja miten ne asettuu noi korut. Ja katsotaan sitten, tarviiko lisää. Tai no eihän näinkin ole tarve asiana, en halua siinä nää korut. Seuraava.
Kaikki hyvin. Kyllä. Mä nyt niinku tiedän, että oliks toi niinku pahempi kuin noin ylemmät vai ei. Melkein niinku sanoisin, että oli. Minä olisin verkannut päin vastein, mutta... Oliks se pahin tähän mennessä? Niin se kuuluu aina tietysti. Siis aika yhtä laillahan noi kaikki ruston läpi menevät tuntuu. Joo. Ainoa ero oli ääni. Joo. Tokihan nyt kaikki ruston läpi menevät jotenkin tuntuu joo, mut ei toivottavasti ollut mikään niinku tietä sellainen, ei pysty tähän kuoleen. Laitetaan ne olemat vielä ja sit putsaillaan kaikki. Sit mennään. Ai sä oot sitä mieltä, että pitäisi olla vielä enemmän? Melkein. Mä haluun nähdä ne. Paljon näitä nyt yhteensä sitten? Siinä korvassa. Näin, mutta ylipäätänsä. Kohdassa nyt toisella puolella on... 4. 4. Tällä puolella on nyt YKK 6. Joo. Joo. Eli korvissa on 10. Joo. Entä muita? Ei mulla ole kieli. 11. Joo. Joo, no mä vähän mietin, että se voi olla vähän tiellä. Vaikka toki onhan siis se olisi hieno, mutta se paranneminen olisi vähän saatanaa. Siellä on nyt kaikki korut laitettuna. Näyttää superkivalta. Ehkä me päädytään nyt tähän kyllä tällä erää. No niin, nyt toi korva on tosiaan done. Tossa tuli ihan sikakivan näköinen, mä oon ihan super tyytyväinen. Mun meikki on varmaankaan, koska mä oon käyttänyt tänään maskia, mutta ei välitetä siitä. Siis ihan sikasiisti. Mä en aluksi ajattelin just, että näihin ylempiin draguksiin ei ois saanut noita renkaita, mut nyt niihin saikin renkaat, joka on ihan sikakiva, koska mä silleen niin kuin halusin niihin renkaat. Tästä tuli sikakiva tästä korvasta ja just kun se on niin kuin toi mun ns. Näkyvämpi korva, niin sit just kiva. Tänne vaihdettiin kans muutamat renkaat tänne korvaan. Ja sit tossa on toi yksi ja sit tää sama koru täällä. Vaihdettiin siihen nyt lyhyempi tappi, kun toi heilu ihan sikana. Musta tuntuu, että senkin takia osakseen oli silloin tällöin kipeänä. Mut tota, sit on nyt joku pari kuukautta, kun mä kävin laittamassa nää tän puolen korut. Nyt tosiaan vaihdettiin näitä. Tänne ei oo tullut mitään arpipalloa. Siinä oli yhden päivän ajan sellainen niinku pallura, joka sit niinku katos heti seuraavan päivän, niin mä en oikein tiedä silleen niinku what's up with that, mut se vaan katos. Niin mä ajattelin, että se nyt ei varmaan sit sen niinku vaarallisempaa suorimmat ruokaa tuolta taustalla, sen takia siellä hölisee tai humisee, kyllä, air fryer. Ja tota, näin, mut ne oli yllättävän siis easyt oli nämä korut, että mä kävin vaihtamassa silloin tän ylimmän korun saman tien niinku viikonlopun jälkeen, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin niin kuin isompaan tappiin, koska se turvasi niin paljon, mutta muuten ne oli tosi helpot. Mä suihkutin apautteralla ehkä sen ekan kuukauden päivät tällaista tota, Nail Medin Piercing Aftercare Fine Mistiä niihin koruihin, ja sitten mä kävin kanssa läpi niin kuin topsilla ne takaosat ja etuosat niin kuin läpi. Mä kastelin topsin siis tällä tavaralla, ja sitten mä kävin läpi vielä ne etu- ja takaosat, että niihin ei jää mitään paskaa pyörimään, koska tota, sehän nyt ei tietenkään ole hyvä asia, jos niihin jää mitään. Ja muuten mä vaan antanut niitten olla. Aina kun mä oon käynyt suihkussa, niin mä tietysti varoin niitä. Ja sit kun mä olin pessy just hiukset, niin sen jälkeen mä niinku huuhtelin ton korvan oikein kunnolla. Et siihen ei sit niinku jää mitään hoitoaineita tai shampoita sun muita. Tai tein tän kanssa. Ja tota, toi
Nikoselävistä ja sanokin, että ihan hyvin on nämä parantunut, niin voin jatkaa samalla niin kuin kaavalla. Toki toi ylin, noit rakuksis niis kestää tosi kauan en parantua. Mä nyt rukoilen ja pistän sieluni ristiin, että noi renkulat on ok ja että ne paranee kanssa niin kuin silleen kohtalaisen helposti ja nopeesti. Koska en nyt haluaisi niiden kanssa tietenkään mitään ongelmia. Mutta oli kyllä sika kiva, on tosi tyytyväinen taas noin. Sika kiva, kun on tollasia erinäköisiä ja vähän isompia koruja, koska silleen mä en halua niitä perus sellaisia palleroita kuitenkaan näihin koruihin. Niin olen kyllä tyytyväinen näihin kavereihin. Nyt kun mä kävin ottaa tällaisen liudan, niin he halusivat antaa mulle vähän alennusta noista koruista, kun mä viimeksi tein videon. Tosiaan se ei, niin kuin mä silloinkin sanoin, niin mun viime lävistysvideo, missä mä kävin myös tuolla samassa paikassa lävistysliikkeessä, niin ei ollut yhteistyö. Mä en pyytänyt heiltä yhteistyötä. Se hinta, mikä mulle annettiin silloin sieltä näihin koruihin, niin oli vähän sain könttähinta, ja nyt he halusi antaa mulle vähän alennusta näihin koruihin kanssa, että mä sain nyt niin kuin 200 euroon nää kaikki kaverit sitten. Mutta se oli ihan heidän tällainen niin kuin hyvän tahdon ele, josta olen erittäin, erittäin kiitollinen, ja niin sanoin sielläkin heille, että he maksuttaa multa just tasan niin paljon kuin he haluavat maksuttaa. Mä siis menin heille juuri sen takia, että mä halusin heille. Lävistysten kanssa silleen mä en oikeastaan tehnyt mitään erikoista, mä oon vaan antanut niiden olla ja sit pessy ne kunnolla, huom, ei desinfioinut vaan tällä niin kuin tällä just silleen niin kuin huuhtonut ne takaosat silleen tosi tarkasti ja etuosat, että ne just pysyy puhtaana koko ajan. Musta tuntuu, että se puhtaana pysyminen on tärkein, mutta älä kuitenkaan overdo it, koska sit voi tulla ongelmia. Mä en oo mikään täydellinen piercing queen, mä oon vaan niin kuin oman kokemuksen kanssa näiden kanssa ja mitä mulla on ollut naamassa, niin tiedän, että liikapeseminen ja desinfiointi on erittäin huono asia. Ja just se, että niitä ei saa räplätä, se on ehkä se ykkönen. Mä just yritän silleen hiuksetkin pitää niin kuin vaan nätisti tuolla takana ilman, että mä hirveästi kosken niihin, mutta musta tuntuu, että renkaat voi ehkä jopa olla vähän helpommat niin kuin hiusten kannalta, koska ne on tolleen vaan renkaat, niissä ei ole sitä tappia siellä takana, koska musta tuntuu, että se tappi oli tosi useasti se, mikä jäi niin kuin kiinni hiuksiin. Mutta we'll see. Tällainen lävistysvideo nyt tällä erää. Voi olla, että on viimeinen lävistysvideo tai alkavan sarjan kohtamaan joku maailman lävistetyyn ihminen. Who knows? Mut ainakin niinku toviksi olen näin tyytyväinen. En tiedä, voi olla, että mä haluan ehkä lisää korviin jossain vaiheessa, mut se on sit sen ajan murhe. Nyt niinku mennään näillä. Mä en halua nyt niinku kirjaimellisesti ottaa mitään överilyöntiä niinku ihan tälleen heti ensi kättelyssä. Niin annetaan näiden nyt parantua ja sitten katsotaan tuossa vaikka sitten. Nyt täytyy asettaa joku saa aikaraja. Okei, en aseta itselleni aikarajaa nyt, mut siis katsotaan sitten joskus myöhemmin. Nyt parannetaan nää. Ja ykkös niinku neuvo ehkä multa ihmiselle, joka haluaa just ottaa lävistyksiä korviin tai muualle. Niin jos tulee ongelmia, niin laita viestiä sun lävistäjälle, koska mä laitoin saman tien viestiä kuin tää turpos niin tonne lävistysliikkeeseen, ja saman tien mä sain siihen uuden vaihdettua niin kirjaimesti tyyliin seuraavana päivänä. Niin laita viestiä lävistäjällesi, jos tulee jotain ongelmia, se on ehkä niin kuin paras asia. Mun mielestä se on vähän niin kuin kaikissa asioissa. Koska silleen, niin kuin, että jos joku tulee mun penkkiin ja tyytyväinen vaikka hiuksiin, mitä mä teen, niin mä totta kai haluun, että hän laittaa mulle viestiä, että voidaan korjata asia versus, että hän ei koskaan sanoisi siitä mulle mitään, koska sit mä en tiedä, että siinä on ollut joku hätä, mutta joo, nyt mä rupean hyndäilemään. Toivottavasti tykkäsit videosta, tällainen lyhyt lävistysvideo tähän väliin, ja niin, jos tykkäsit, laita peukku ylöspäin, ja siitä alhaalla pystyy myös tilaamaan mun kanavan, niin sitten näet aina ilmoitukset näistä mun huuhaa videoista, silloin tällöin, kun mä jotain tällaisia teen, mutta oli todella kiva, mä menen tuijottamaan itteeni peilissä. Kiitos kun katsoit, Saara. Kato oikein. Jaas, queen! Musta on tulos hyvä tässä.